Huomenta, huomenta kaikille vaan. Tänään alkaa se lätkäpeli sitten. Hyvää perjantaita kaikille ja tänään alkaa lätkäpeli. Lätkä alkaa tänään. Mutta joo, ei sitten 16. Se oli, mä katson tästä otteluohjelmasta. 16.20 Suomi USA lauantaina. Suomi Kanada Suomi. Ja sitten sunnuntaina ei pelatakaan sen takia. Sunnuntaina ei olekaan mitään peliohjelmaa. Kun äitien päivä sunnuntai. Sunnuntai on sitten äitien päivä sitten, mutta... Kahvia nytten. Naamaria, mä tein itselle kansion. Mä oon tehnyt itselle jo kansion täällä. Kansiossa on tällaiset... kun mä saan näytettyä itselle, niin kansiossa on tämmöiset välilehdet tässä näin. Tämmöiset välilehdet menee tässä kansiossa. Että missä kohdassa on mitäkin sitten, sitä mä nimeen noin välilehti. Mun täytyy ostaa vielä toinen välilehti kansio, kun mä ostin vaan yhden, niin mun täytyy ostaa toinen. Mun on toinenkin kansio, niin mä teen toisenkin kansion, ja tää on Niilo Kakkosen yrityskansio, Niilo 22. Niilo 22 yrityskansio, mihin tulee kaikki tietyt tärkeät paperit, tulee tähän sitten, mitä tarvitaan sitten tulostaan, niin saadaan näppärästi omaan kansioon sitten, ja ne tulee sitten siihen. Nyt tälle kansiolle pitäisi laittaa joku paikka, mistä mä otan aina kansion sitten jo. Et, oi, perkele, kun putoo. Joo, ja sitten tota... Nyt mä kerron teille vielä. Kerron teille lisääkin kohta. Kerron teille lisääkin kohta. Kun mä saan teidät tähän paikalle. No, pidetään tällä. Tällä kameralla nyt tää homma himaan. No niin. Noin, niin sitten, eli, niin sitä, mitäs mukaan, missä se on se lappu tuolla, niin sitä mun piti sanoa, että mä sain nyt jo laskuun Vattenfall. Vattenfallilta tuli lasku, kulutuslasku, tän todellinen hinta on yhteensä ollut 137,23 on oikeasti ollut tän hinta. Ajatelkaa, sähkön kulutus mulla on ollut 137,32. Eikö se ole aika hurjasti sähköä kulunut? Aika uskomattomasti. Eli... Kun mä en nyt näe näissä laseissa, niin otetaan lasit nyt hetkeksi pois. Niin, tarkoitin sitä, että 137,32 on ollut tämän oikea hinta, ja sitä lasketaan tästä, että toi, ei kun 33,9 plus... mitä tää nyt tekee, rana? Laskee ihan... Voi... No niin, vauhtia. Mitä tää nyt pelleilee? Mitä tää pelleilee? No niin. Laskin käyttöön. 33... pilkku... toi ja toi... plus... 25 ja 20... 59,09. Ajatelkaa, 50, 60, noin 60. Ajatelkaa, meikäläinen on tässä, kun tämän sähkön hinta näin kauheasti
näillä aikoina meikäläisenkin kulutus 137,23 on hinta. Mutta valtion sähkön hyvitys osa 1 33,89 euroa. Valtion sähkön hyvitys osa 2 25,20. Eli ne on yhteensä hyvittänyt meikäläiselle sähköä. Valtio 60 euroa on hyvitetty meikäläisen sähkön kulutusta, lukee tässä. Valtion sähkön hyvitys osa 1 ja osa 2. Eli ensimmäisellä kierroksella ne on hyvittänyt 33,89 ja toisella kierroksella ne on hyvittänyt 25,20. Että valtio on sähköä hyvittänyt. Sen takia meikäläisen sähkölasku on sitten 78,23, eikä 137,23, mikä on ihan saatana hinta. Se on ihan suolainen hinta toi 137,32, mutta toi on ihan kohtalainen ok hinta toi. Toi on sama hinta melkein kuin mikä on toi sähkön siirtohinta. 74 ja toi on melkein samoissa hinnoissa, mutta lasketaan sitten yhteen nämä. 74 ja 47 ja 78 ja 23. No kyllä me päästään silti aika lailla samoihin lukemiin melkein, mitä toi oli toi hinta, toi 137 ja 23. Pikkusen nousee toi hinta muutamalla kympillä. Lasketaan vielä, kun sen hinta on yhteensä sähkön siirron kanssa 152 euroa 7 senttiä. Sitten mä laitan ton 130 ja 32, niin 15 euroa 38 senttiä se on enemmän hintaa yhteensä, mutta sellaista. Joo. Onneksi on tullut hyvitystä. Kun te, jos te haluatte katsoa, niin tuossa lukee noin hyvitykset. Siinä lukee noin hyvitykset. Siinä on ne hyvitykset ja jos haluatte tietää, niin siinä on ne hyvitykset nytte. Mutta valtio on tukenut meikäläisen sähkön kulutusta. Se on ihan jees. Näillä sähkön hinnoilla ei ole tommosia hitsin varaa tollasiin mikään 170 tommosia hirveisiä summia. 137 ja 23, se on aika hirveä summa, mutta onneksi on pikkusen saatu hyvitys. Se on ihan jees. Mut joo, sellaista. En tiedä kuinka halpaa se meikäläisen sähkö sitten on, mutta pitäisi olla halpaa. Kun tulee sähkölasku, niin se on niinku, tää on niinku, katsotaas nyt, tää on kahden kuukauden sähkölasku. Tää pitäisi olla nyt 2 kuukauden sähkölasku, koska kyllä. Tää on tän kuun loppuun mennessä, mutta mistäs mä näen, että eikö kyllä tää 2 kuukaudelta on tää sähkölasku. Jos olisi kuukauden sähkölasku, jos mulla olisi kuukauden sähkölasku, niin se olisi 10 euroa 10,04 olisi toi kuukauden sähkölasku ja toisen kuukauden sähkölasku on 11,37. Mut meikäläisen sähkölasku tulee 2 kuukaudelta. Mitäs mä sen teille sitten näytän? Tosta jos te haluatte katsoa, mitäs mä sen teille nyt näyttäisin paremmin. No, katsotaas mitä mä voisin teille näyttää, niin siinä hyvin. Näinhän se voi näyttääksi, jos se näyttäis näin.
Noin. Siitä nyt te voitte päätellä sitten niitä. Siinä on jotain tekstiä vaan. En mä nyt saanut teille nyt paremmin näytettyä, mutta... Mut joo. Kyllä. Yhteensä se on, tuossa on toi energia, kun toi perusmaksu 466, sitten sähkön kulutus, energia, kulutus 218,38 kilowattituntia, eli 106,77 euroa, sitten on energian kulutusta 35 ja 39 kilowattituntia, 10,04. Kyllä. Kun tässä on joku, tämä on joku tuntisähkö miksi. Mut joo, ei siitä sen enempää. Neljäsataakolmekymmentäkahdeksan kilowattituntia. Kyllä. Sellaista. Mut joo, onneksi on tullut pikkuisen helpotusta. No toivottavasti sähkö laskisi vielä vähän paremminkin sitten, että lähtee jo. Sitten vähän iloisimpiin asioihin. Itse mennäs, ei nyt ihan sukat pyöri jalassa, mutta on tässä pieni kiinnostus, kun minä sain tällaisen lehden kuin Kärkkäinen. Kärkkäisen lehden mä sain. Ja mä vähän lukasin Kärkkäisen lehteen, niin nyt rupes niinku sukat, ei nyt sukat pyöri vielä jalassa. Vaan kiinnostusta, mulla oli löyty kiinnostusta. 359 on tämmönen, se on lastenpyörä, mutta sitten tämmönen mua kiinnosti. Hinta on 599. Onks toi fat bike? Fat Rocket. Plus 26 tuuma V8 fatbike. Kyllä. Kyllä fatbike kiinnostais, mut mistä tommosen hinnan sais? Missä olisi rahaa, sais rahaa tollaseen? Tommonen kyllä kiinnostaa, tommonen fatbike kiinnostas. En tiedä onko hyväkään fatbike, mutta ei sillä ole mitään väliä, että alumiinirunkoinen tyylikäs hybridillä levyjarruilla varustettu 20 tuumainen fatbike V8 8 vaihdetta. Auttavat jaksamaan mäissä ja haastavissa maasto-osuuksissa. Auttaa mäkikiipeilyä ja sitten tuolla haastavissa maasto-osuuksissa. Näin se vaan menee. Ai vitsi, 600 olisi tämmönen hybridi Troket plus 26 tuuma V8 vähän niinku V8 moottorilla varustettu auto. Kun V8 hörrää, niin se on semmoinen tunne, kun katsoo, kun V8 hörisee. Tää on 8-vaihteinen hybrid. Hybridi-raulilla levyjarulla varustettu 26-tuumainen toi fatbike. 599. Niin nyt niistä semmoinen hinta pieräsis, että vois... En ole ostanut mitään pyörää. Tarkoitin tossa justiin... Kun mä juttelin näiden kanssa, niin sekään ei, se sanoi, että, tai tuli, kun puhuttiin polkupyörästä, niin mä sanoin, että 90-luvulla mulle on viimeksi kaupasta ostettu polkupyörä. Ajatelkaa, 90-luvulla ostettu polkupyörä, ja sit mä menin sen möhlimään sen pyörän eturenkaan joikeliin. Kun mä lähdin ennen, kun tossa vähän matkan päässä, kun tulin uimasta, olin kotiin menossa, sitten mä ajattelin, että mä menin ilman käsiä ja sitten polkupyörä lähtee kaidetta pitkin ja mulla on refleksit siinä. Kun se polkupyörä kääntää, kun ei pysty ajamaan ilman käsiä ja polkupyörän etuhaarukka lähtee kääntyyn kaidetta päin, niin mulla tekee refleksijarrutus ja kädet tangolle ja jarruihin kiinni ja se oli just etujarru haukkaa niin näväkästi kiinni, että psh. Se on silmän räpäyksessä etujarru haukkaa räväkästi kiinni fillariin. Ja se tarraa kiinni se etujarru. Ja sitten tulee se kupperskeikka.
kun etujarru haukkaa kiinni, niin takapää lähtee kuin mikäkin raketti tällainen ja tekee kupperiskeikan. Toi etujarru. Ei kun fillari tekee kupperiskeikan, kun etujarru haukkaa kunnolla kiinni, kun se ottaa salaman nopeasti, jarruttaa, pysähtyy kuin seinään ja sitten kun takapää heittää kupperiskeikkaa. Ja siinä samassa rytäkässä menee eturengas joikeliin. Eturengas meni ihan joikeliin ja en uutta saanut. En saanut uutta eturengasta. Vanteineen en saanut. Kun kerran möhlin sen fillarin, niin siitä sai kärsiäkin sitten. Kun pitää oppia käsittelemään pyöriä, että jos rikkoo jotain, niin uutta ei saa. Jos jotain rikkoo, niin uutta ei saa. Niin sitten mä menin kävellen, kun ei fillaria ollut fillaria, kun uutta ei saa. Ei lähdetty korjaan sitä, että osataan uusi rengas vanteineen fillariin ja laitetaan pyöräkuntoon. Ei ostettu, näin se vaan menee. Niin, ja sitten kun mä muutin yksiöön, sinne yksiöön, mistä alkoi niitä videoitakin tulemaan, kun mä muutin sinne yksiöön, niin sain kirpparilta mummopyörän. Munamankelin sain kirpparilta. Ei ole mitään uutta ostettu. Ja sen jälkeen tuli kaksi pyörää. Musta pyörä, kolmivaihteinen ja sitten valkoinen 21-vaihteinen. Kiitos niistä pyöristä. Mulla ei olisi mitään kunnon pyörää. Mulla olisi vaan munamankeli, mistä meni. Istuinsatulan putki meni väliäksi. Se on liian väliä se istuinsatulan putki. Siihen ei saa mitään satulaa kunnolla paikalleen, kun se on niin väliä se satulan putki. Se pitäisi koko putki vaihtaa siihen, tai sitä täytyisi tehdä jotain, että se pysyy se satula paikallaan. Jos sä hommaat siihen satulan, niin se pysyy vähän aikaa paikallaan, niin se on niin väliä, että se nytkähtää, niin kuin mulla on videollakin, kun satula nytkähtää sitä, pyörii siinä, kun pyörii niin, että se voi siitä heittää menemään sen saman tien sinne ojaan sitten, ajaa ilman satulaa sitten. Ja sitten se jarrutus, mitä siinä munamankelissa on, niin se jarrutus, mistä saa jarruttaa niin kauheasti, ennen kuin se jarruttaa jalkajarruja, kun sekin on väliääntynyt, se jalkajarrut siitä. Kun ei ole tullut ostettua mitään fillaria. Mä en ole mitään fillaria mistään kaupasta hakenut mitään tuliterää, vaihdepyörää. En mistään kaupasta. Ainoa fillari, kun hommattiin, niin 90-luvulla. Ja sen jälkeen mulla ei ole pyörää ostettu. Näin se vaan menee. Ja sit mä oon saanut kaksi lähetyspyörää. Kun ei ole vaan kerta kaikkiaan ollut varaa pyörää ostaa. Eikä ole myös kiinnostusta ostaa pyörää. Silloin mulle tarvittiin polkupyörä. Silloin kun mä muutin yksiöön, niin tarvittiin. Ja silloin kun mä täytin siellä sen 2-2, niin tarvittiin polkupyörä. Mutta ei ollut varaa käydä kaupasta ostaan mitään vaihdepyörää. Tuommoista 200-300 vaihdepyörää ei ollut varaa ostaa. Ainoa mikä oli varaa. Kirpparilta mummopyörä, munamankeli parilla kympillä. Ainoa oli varaa laittaa parikymppiä polkupyörään. Se oli ainoa vara. Mitään muuta ei ollut varaa laittaa tuohon polkupyörään. Se oli ainoa, mihin oli varaa. Näin se nyt vaan menee. Niin olisi kiinnostusta. Mulla tuli kiinnostusta, kun siellä Millerissä käytiin Tokmannin systeemillä. Mutta sieltä Tokmannin puolelta, siellä Tokmannilla, missä tuli käytyä eilen, niin en kuvannut, kun se on iso paikka. Ne soittaa siellä musiikkia. Ja siellä on niiden ovessa on kuva. Ei kameraa, ei lemmikeitä, ei voi tulla rullaluistimilla ja tällaisia. Ja siellä on kameran kuva. Ei kameran kanssa kauppaan. Ne soittaa musiikkia, niin on kameran kuva siinä, ei kameran kanssa kauppaan. Näin se vaan menee. Ja mulla oli kyllä kamera messissä, mutta mä en mitään kuvannut. Niin kyllä sitä vähän ihmeteltiin välillä, että... Tai kyllä, ei nyt ihmetelty, mutta huomattiin, että ne huomasi, että mulla on kamera messissä. Ei ne sanonut mitään siitä, mutta ne huomasi, että mulla semmonen on mukana. Huomasi, että mulla oli kamera messissä, mutta mä en mitään kuvannut, niin ei sanonut mitään. Ja siellä soi vahvasti radiokanava. Vahvasti mä kuuntelin, että tietyt kappaleet soi. Ja sit jos mä olisin laittanut kännykällä tietyn sovelluksen päälle, niin mä olisin saanut sillä kännykän sovelluksella tietää, mitä musiikkia siellä sillä hetkellä soi, kun mä oon siellä paikalla. Tai se kappale, mikä siellä soi, niin mä olisin pystynyt tunnistamaan sen kappaleen soittamalla kännykästä tiettyä sovellusta.
niin se olisi tunnistanut sen kappaleen, mikä siellä soi. Mä pystyisin olisin sillä ohjelmalla pystynyt tunnistamaan sen kappaleen, että mikä siellä soi. Niin sen takia mä en siellä kuvannut. Että se pitäisi se kokonaan se video sitten äänittää uudestaan se ääniraita uudestaan, että mikä se on. Ja sit olisi pitänyt katsoa sieltä sillä appillä, että mikä kappale siellä on, ja laittaa sinne, olisi pitänyt ehkä sitten katsoa sinne niihin videon tietoihin, että tällainen ja tällainen artisti biisi nyt soi tällä hetkellä, ja tällainen artisti ja tämmöinen kappale ja tällainen artisti, niin olisi pitänyt sitä niin kauheata työtä tehdä siihen eteen, että pitäisi etsiä, että mikä biisi se on sillä hetkellä. Näin se nyt vaan menee. Mut joo, aurinko paistaa mukavasti ja kahvia juodessa ja sellaista, niin aurinko paistaa mukavasti tossa. Tuolla se paistaa se aurinko mukavasti. Tää on siitä vähän huono kamera tää meikäläisen ensimmäinen digikamera, kun tässä on tää näyttö, kääntyvä näyttö on rikki. Se ei pysy ylhäällä, heti kun pikkusenkin on tietyssä asennossa kamera, niin se kameran se näyttö lupsahtaa sinne alas, kun se ei pysy ylhäällä sillä näppärästi, kun mä oon rikkonut sen. Kun tää on mulla lähtenyt lapasesta ja putonut käsistä tää kamera. Noin, nyt se taas nytkähti. Noin se vaan nytkähti taas. Nyt mä en näe yhtään mitään, mitä mä kuvaan tällä. Mä en tiedä yhtään, miten tää kuvaa, kun se kameran takanäyttö nytkähtää sillä taaksepäin. Mut joo, ei tässä nyt ollut. Taas se nyt kähti. Joo, ei tässä nyt sen kummempaa. Mitään sen ihmeempää ollut meikäläisellä, niin katsellaan sitten, mitä tää perjantai tuo tullessa ja odotellaan lätkäpeliä, että lätkäpeli tulee, niin odotellaan sitä, että lätkäpeli tulee. Sitä odotellaan, että lätkäpeli tulee ja sellaista. Ulkona paistaa mahtavasti aurinko ja siellä paistaa mahtavasti toi aurinko. Kuinka paljon se lämmittää? Se lämmittää ihan mukavasti. Ja sellaista. Mitäs tässä? Ei tässä oikeastaan meikäläisellä mitään sen kummempaa, mutta sellaista. Aika mukavasti se aurinko lämmittää. Joo, täytyy ottaa toi. Unohdin ottaa. Joo, tästä jatkuu. Toivottavasti se kuvasi jotain, kun tuli joku ongelma, että kamera, mä en tiedä mikä siihen tuli, että kamera vaan lopettiin nauhoituksen yhtäkkiä, vaikka en tiedä, toivottavasti se nyt kuvasi jotain, niin ei näistä ota pirukan selvää, kun välillä tulee joku ongelma, että kuvaako se vai eikö se kuvaa mitään. Ja sellaista. Joo, kyllä se lämpimästi tässä, kun tähän tulee, niin kyllä tässä on lämmin, vaan kauta kun tässä on lämmin. Ihan liikaa meikäläisen maku. Paljon tässä on. Mä tiedän, no älykello näyttää, että 16 astetta olisi nyt lämmintä. Nyt jo 16. Kello on 10:30. Mut joo, semmoista. Tässä heräillään ja katsellaan sitten taas. Meni vähän pitkäksi taas valvomiset. Katsotaas nyt, mä katson nopeasti. No 8 tuntia se näyttää, että olisi nyt nukkunut. No voisi olla, että mä olisin 8 tuntia nukkunutkin ehkä, mutta meni vähän pitkäksi valvomiset, kun yli 2 jälkeen menin nukkuun, kun tuli taas katsottua Walking Dead-jaksoja, kun niitä on niin uskomattomasti kolmannessa kaudessa on niin kauheasti katsottavaa. Ja niitä on 11. Ajatelkaa 11. Mä oon vasta kohta kolmannessa kaudessa menossa vasta sen takia, kun mä en oo saanut niitä katsottua loppuun. Ja mä katsoin sinne yli 9 kauteen. Ja sit on kauan aikaa sitten, kun ne ryökäleet teki sen. Että ne otti pois sen Foxilta, että foxilaiset ei voi katsoa Walking Dead, vaan pitää sun olla maksettu maksukanava, Disney Plus-kanava paketti, että voit katsoa sen lopun sieltä, kun ne siirtyi sen sinne.
niin se rupasi mua ärsyttää, että ne siirti sinne Walking Dead lopun, sinne Disney Plus-palveluun, ja mä en sitä kanavapakettia ole ottanut sen takia, että mä näkisin The Walking Dead-sarjan pelkästään sen. Ja sit mulla alkoi menee hermot, niin sit mä huomasin, että aha, mä saan hyvään hintaan ne sarjat itselle DVD:lle, niin mä voin katsoa koska tahansa sen sarjan alusta loppuun. Ja nyt mä sen aion katsoa edes kertaalleen läpi. Edes kertaalleen saisin nähtyä Walking Dead-sarjan läpi. Niin se olisi kyllä hyvä. Se mua kiinnostaa, jos sen saisi kertaalleen edes katsottua sen koko sarjan läpi, niin se olisi kyllä niin hyvä, että jos sen voisi kertaalleen katsoa, niin silloin se olisi ihan jees. Joo, ei meikäläisenä ollut mitään sen kummempaa tähän aamun kahvia. Nyt juodaan tässä kahvia. Mä hörpin tässä vähän kahvia, laitan videot teille ja katson sitten, että mikä oli tilanne. Pitäisikö sitä kaupassa käydä tai jotain, mutta katsotaan nyt sitten. Mutta joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille tähän. Mikäs tähän perjantaihin. Ja tänään 16.20 MTV3 raikaa sitten. Ja 100 000 ihmiset ovat Suomen puolella, kun Suomi kohtaa USA:n. En tiedä, onko se Nokia-areenalla vai missä se pelataan, mutta ei ainakaan Helsingissä. Se on ihan varma. Helsinki on menettänyt otteensa näin tästä lätkäisännyydestä. Helsinki on menettänyt otteensa tästä lätkäisännyydestä. Että Tampere on se lätkä. Tampere on aina ollut Helsinkiä edellä tässä lätkähommassa. On aina ollut. Silloin kun Hartwall-areenakin, Tampereen ensimmäinen jäähalli rakennettiin, silloin kun Tampereen ensimmäinen halli rakennettiin, ennen kuin Nokia-areena tuli nytten, niin Tampere on ollut ensimmäinen lätkän tämmöinen Suomen, kun Suomessa on palattu lätkiä, niin Tampere on ollut ensimmäinen sinne, joka sitä Suomen kansalle tarjoilee lätkää. Ei Helsinki, ei Turku, ei Pori, ei mikään muu, vaan Tampere on ainoa lätkäkaupunki. Sitten alkoi myöhemmin tulee Helsinki. Mutta nyt kun se on menetetty se Helsinki-areena, Helsinki on menettänyt areenansa, niin sille ei nyt vaan voi mitään. Että näin. Että semmoista. Ja sitten, jos Suomi nyt euroviisut, mä en ota euroviisuihin kantaa, mutta jos Suomessa järjestettäisiin jotain, niin järjestetäänkö se Tampereella, vai Helsingissä, vai missä semmoinen tietyt tapahtumat järjestetään sitten. Että näin. Että niin kuin sanottuna. Jos, mä sanon, että näin, että jos Suomeen tulisi voitto euroviisuista, jos, niin nyt jossitellaan niin, että lähtee. Jos se tulee se voitto, niin onko ne kisat, onko laulut sitten Helsingissä vai Tampereen areenoissa? Vai missä ne on? Mutta ei siitä sen enempää. Mutta joo, semmoista. Nyt ei enempää, eikä vähempää. Kahvit naamariin ja katsotaan sitten, mitä tänään tapahtuu. Mutta lätkää odotellessa. Joo, kuinka paljon sinä odotat jääkiekkoa telkkarista? Näihin kuviin ja tunnelmiin, joko pyörii sukat jalassa, kun lätkä alkaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee.